Jotain lähtee jo suoralta, toivottavasti. Niin. Kylmiltään. En mä oo kyllä ihan hirveästi miettinyt tätä, mutta vedetään tälleen lennosta. Eiköhän tää lähe. Keväällä 2011 meidän haaveet kävi toteen, kun saatiin Helsingin kaupungilta tää upea 904 tontti. Haluttiin rakentaa sellainen skeittiparkki, minkälaista Helsingissä ei vielä ollut. Kenelläkään meillä ei ollut juuri aikaisempaa kokemusta betonilla palaamisesta, joten ensimmäinen kesä meni harjoitellessa ja virheestä oppien. Mutta onneksi samana syksynä saatiin apua ulkomaan ihmeiltä ja muutaman päivän aikana odottiin valovuoden harppaus eteenpäin ja sen jälkeen tiedettiin, ettei meitä enää pysähtynyt mikään. Suvilahan skeittiparkki on ainutlaatuinen. Tän koko luokan talkoovoimin rakennettuja parkkeja maailmasta montaa löydy. Ja mikä hienoa, meitä on joka vuosi ollut täällä riittävä määrä ihmisiä tekemässä tätä yhdessä. Osa meistä on saanut tästä itselleen ammatin ja koko ajan tulee uusia ihmisiä, jotka oppii valamaan betonia. Viimeisen 5 vuoden aikana ollaan valettu noin 60 kuutioa betonia ja tämän kesän tavoitteena on saada viimeinen tyhjä tila täytettyä ja siihen me tarvitaan sun apua. Tuu messiin skeittaamaan, rakentamaan ja auta meitä taloudellisesti. Jokainen lahjoitettu euro menee suoraan materiaalikuluihin. Palkaksi me saadaan entistä hienompi, parempi ja monimuotoisempi skeittiparkki. Olikohan se siinä?